Nyt mä ajattelin tehdä kananuketteja uudissa. Mulla on tässä tämmöistä kanan filepihviä. Tässä on 500 grammaa. Tässä on 3 kappaletta tämmöisiä hyvän kokoisia tällaisia. Niin mä valutin täältä noi nesteitä pois ja vähän kuivasin talouspaperilla näitä jo äsken. Ja leikkaan ne mukavan kokoisiksi paloiksi ja sitten paneroidaan ne. Eli siihen kastetaan kananmunassa ensin ja sitten tehdään kahdenlaisia. Mulla on tässä tortillasipsejä, niin laitetaan toiseen kulhoon tortillasipsiä ja sitten mulla on tässä tämmöisiä cornflakesia. Niin laitetaan näitä toisiin. Mutta mä ensimmäiseksi, niin mä nyt kun mä oon laittanut jo valmiiksi tähän talouspaperia tämän mun leikkuulaudan päälle, alle tähän. Ja sit mulla on täällä tämmönen oma leikkuulauta, missä mulla lukee kanaa. Aina pesen tosi hyvin, mutta tällä mä aina vaan leikkaan ja käsittelen näitä kanoja. Ja on tosiaan niin tämmöiset kumikäsineet, ihan tarkoitettu elintarvikkeiden käsittelyyn nämä suojakäsineet. Niin, leikataan tästä. Mä laitan ne tähän samaan kippoon, otetaan tuo pois. Laitan ne sitten tähän samaan kippoon ne palat. Uuni on nyt päällä jo. Laitoin sen 225. Ja mä leikkaan sillä lailla, että leikkaan niinku tällain viistosti. Näin. Ja katsotaan sitten, että pitääkö niitä vielä halkasta tai näin. Mutta mä lähden tästä leikkaamaan tämmöisiä sopivan kokoisia paloja. Ja tosiaan tässä paketissa oli 500 grammaa. Ihana dipata sitten. Näistä tulee ihana rapea kuorisia ja näitä on sitten ihana dipata. Otetaan tuo vielä puoliksi. Noin. Tämmöisiä. Ja mä tosiaan haluan tehdä näistä tämmöisiä vähän pitkulaisia. Tuo voi olla nuo vähän pienempi. Ei haittaa. Kahdessa saassa 25 asteessa paistetaan uunin keskitasolla ja 20-25 minuuttia. Näin. Nämä on nyt valmiina. Sitten mä saan tämän siivota pois.
Sitten mä otan hanskat pois tässä vaiheessa. Tässä on tosiaan nyt 2 kananmunaa aluksi. Ja mä teen ensin niin, että mä teen nämä tortillasipsit ensin. Tortillasipseistä murskaa. Ja mä en laita tähän kun ihan vähän suolaa. Mutta sitten kun mä paneroin tällä maissihiutaleella, niin mä laitan sitten sinne muita mausteita vielä tähän kananmunan sekaan. Laitetaan tähän pikkusen suolaa. Näissä kanafile noissa niin ei ollut mitään suolaa. Pistetään puoli teelusikallista suolaa tähän. Sitten kun tipataan mausteisissa dippikastikkeissa, niin niissähän on nimenomaan sit sitä makua. Näin, se on nyt valmis. Sitten otetaan tämmöiseen muovipussiin niin täältä näitä tortillasipsejä. Ja sitä voi aina lisätä sitten halutessaan. Ja sitten murskataan. Ja jos haluaisi esimerkiksi, jos ulkona tekee, niin tännehän voi laittaa suoraan tänne pussiin. Mutta mä nyt laitan lautaselle tämän näin. Ja sitten jos tarvii lisää, niin mä murskaan lisää tätä tortilla. Murskataan sitten saman tein toi maissihiutale. Kaupoissa on myös myytävänä ihan siis gluteenitontakin maissihiutaletta. Mä en muuten olisi kahvia. Tää ei ole gluteeniton, mutta siis kaupoissa on myytävänä myös gluteenitonta tämmöistä maissihiutaletta. Olen syönyt semmosiakin, ne oli hyviä. Laitetaan täältä nyt. Menee tosi hyvin. Pieniksi tuolla. Näin. Sittenhän sitä saa aina lisättyä, kun ei sotke näitä pusseja. Noin. Siellä on nyt nachot ja maissihiutaleet. Hyvä. Ja täällä mulla on uunipelti, jossa on
jossa on leivinpaperi. Niin, nyt sitten tehdään ensin noi natsolla. Eli täällä mulla on kananmuna, jossa oli vaan nyt suolaa vähäsen. Ja tässä on natsot. Niin. Laitetaan tänne kananmunan sekaan valmiiksi näitä. Näin. Pyöräytetään kananmunassa. Sitten laitetaan tänne natsoihin. Näin. Ja laitetaan pellille. Tämmöiset atulat on kyllä hyvä olla. Ei tarvi sotkea sormia. Ja tosiaan tämähän käy kätevästi, jos esimerkiksi ulkona, jos tekee vaikka grillissä, niin laittaa tänne pussiin ja hölskyttää siellä, mutta mä en viitti sotkea noita pussia tai noita, että mä oon muutaman kerran tehnyt ja sit se on inhottavaa, kun jos sitä näitä jää tätä maissia tai tätä murua, niin ei sitä voi enää käyttää sitten. Mutta kun laittaa aina tähän lautaselle vaan sen tarvittavan määrän, niin noin. Ja mä teen vielä, murskaan näitä natsoja pikkusen lisää tähän. Ja sen jälkeen niin noin maissihiutaleet. Ja silloin mä laitan tuohon kananmunaseokseen enemmän maustetta. Nämä natsothan on mausteisia. Voisi käyttää vaikka sipsejäkin. Niistäkin mä oon tehnyt sipsperunalastuista. Hyvä. No niin, siellä on nyt natsolla paneroidut kanat ja seuraavaksi siellä on suurin piirtein puolet tästä määrästä. Seuraavaksi niin mä maustan tätä kananmunaseosta vähän enemmän.
Eli tämä kananmuna riittää oikein hyvin näihin. Ei sitä paljon mene. Eli mä lisään tänne paprikajauhetta. Teelusikallinen vajaa meni. Sitten mä laitan sinne valkosipulijauhetta. Puoli teelusikallista. Musta pippuria. Puoli teelusikallista. Ja suolaa vielä puoli teelusikallista lisää, koska siellä oli vaan se puolikas teelusikallinen. Noin. Eli paprikaa tuli 1 teelusikallinen ja kaikkia muita tuli puoli teelusikallista. Sitten noin. Ja täällä on maissit. Pistetään tästä näitä taas tähän kananmunamausteseokseen. Noin. Sitten maissihiutaleihin. Näin. Tässä on hyvä vinkki vaikka vapuksi. Aivan mahtavaa sormiruokaa. Ja minä jatkan tässä nyt loppuun asti tämä. Ja sitten laitetaan uuniin. No niin, siellä on nyt kaikki. Hyvin mahtu. 3 kappaletta oli siis siinä paketissa. Kanan filepihviä, jotka pilkoin. Niin tässä on suurin piirtein 10 on noita nachoilla ja 9 on tuolla keskellä on tommosia vähän pienempiä. Mä otan ne varmaan vähän aikaisemmin pois sitten uunista. 9 oli sitten täällä maissilla. Ja tätä nyt sitten ei saa käyttää uudestaan, eli tämä menee ihan biojätteeseen sitten. Täällä jäi vielä sitten tämän verran. Niin tämänhän voi sitten laittaa vaikka omaa jogurttiin tai säästää seuraavaan kertaan. Näin. Ja 2 kananmunaa riitti tähän oikein hyvin. Sitten laitetaan uuniin 225 astetta.
Sitten halutessaan, tämä ei ole välttämätön, mutta mä laitan tätä vuokaspreitä tähän päälle. Eli suihkutan tästä tätä öljyä näihin päälle. Noin. Ja sitten uuniin. No niin, sinne meni. Toi on tuossa toiseksi alimmaisella tasolla. Eli uunin keskellä suurin piirtein. Niin uuni on 225 astetta ja mä katon 15 minuutin päästä, niin otanko mä noi pienimmät pois sieltä. Muuten saa olla kyllä, että ne on kunnolla kypsiä, kun ne on noin isoja paloja, niin 25 minuuttia. No niin, nyt nämä on ollut täällä 23 minuuttia ja noin mä otin vähän aikaisemmin nuo pienet pois tuolta 18 minuutin jälkeen. Eli 23 minuuttia oli, niin nämä näyttää kyllä ihan hyvältä. Pääasia, että on kypsiä sisältä ja ihanan rapeet päältä. Jes, antaa vähän jäähtyä ja sitten maistetaan. No niin, nyt on nuketit valmiina. Helppo ja nopea tehdä. Ei mennyt kauaa. Tässä mulla on nämä, mitkä on kuorutettu, paneroitu natsoilla. Ja tässä on maissihiutaleilla. Ja sitten mulla on tässä aurajuusto kermaviili. Tai itse asiassa ei ole aurajuusto, vaan sinihomejuusto. Taitaa olla pirkka. Semmoista murua nyt tällä kertaa. Mulla on tästäkin mun kanavalla ohje. Mulla on kaalia, varhaiskaalia tuolla, niin mä oon sitä syönyt senkin kanssa. Tää sinihomejuustokastiketta käy erittäin hyvin näiden kanssa. Ja tässä mulla on tää omatekoista paholaisen hilloa. Siitäkin on ohje mun kanavalla. Pienemmät mä otin pois 18 minuutin jälkeen. Ja sitten nämä isommat oli sitten 23 minuuttia, 5 minuuttia vielä lisää olivat siellä. Maistetaan tästä nyt ihan pelkältään, en dippaa mihinkään, niin tässä on tää tämmönen natso, missä oli vaan siis se puolteelusikallista suolaa. On kyllä hyvää. Erittäin hyvä. Ja tässä on sitten maissihiutaleilla. Kyllä on rapeita. Onpas hyviä. Just hyvät maut. Ai, kyllä täytyy sanoa, että on herkkua. Nämä on kivat lautaset. Mun
vanhempi tytär on tuonut nämä Japanista mulle tuliaiseksi. Tässä on niinku 2 tämmöistä lautasta ja molempiin lautasiin on sitten tämmöiset pikkuset kulhot. Eli voi vaikka sussia tehdä ja mulla on siihenkin tosiaan niin kaikki tekovälineet sain. Se matto ja tikut ja kaikki. Joo, mutta hei, suosittelen tekemään. Erittäin hyvä, helppo, nopea tehdä. 23 minuuttia oli nämä isot uunissa. Ei muuta kuin nyt sitten vapuksi vaikka tämmöistä sormiruokaa tekemään. Erilaisia dippejä voi tehdä. Tää on hyvä tää kermaviili, aurajuustokermaviili ja tuo paholasenhillo tässä. Mä sain tämän idean, kun mun siskon tyttö pyysi mut yksi ilta sen luokse katsomaan jääkiekko-ottelua ja se oli tehnyt tätä. Yhteishyvällä on ohje ainakin näistä maissikanoista. Että mutta mä oon tehnyt näitä myös ihan sipseistä, että nyt kun tulee vappu ja siellä on tarjolla varmaan sipsejä ynnä muuta, niin älkää heittäkö niitä pussin pohjia ynnä muita menemään. Kokokaa vaikka yhteen samaan pussiin kaikki sipsit ja naksot ja niin päin pois, niin niistä saa tosi hyvin tehtyä tämmöisiä panerointia. Vaikka laittaa samaan pussiin kaikki. Mä oon tehnyt myös kalapuikkoja sipseistä. Sipsillä paneroina. Joo, hei, peukuta jos tykkäsit tästä videosta. Kommentoi, oletko tehnyt. Aiotko tehdä? Ja onko jotain suunnitelmia vapuuksi? Kerro ihmeessä tuolla kommenteissa. Mielelläni seurailen. Kiva kuulla, että mitä teillä on suunnitteilla, jos en tiedä minkälaiset kelit sitten on vappuna. Toivotan nyt oikein hyvää vappua kaikille. Moikka!